Moro! Mä oon Vesa ja tää on mun ihka ensimmäinen Tube-kanava. Jos sulla on TikTokki, saatat olla nähnyt mut siellä. Mä nimittäin sinne oon laittanut nyt parin vuoden ajan videoita Vesa W Heimo nimellä. Ja tänne mä ton nimimerkin lyhensin pelkästään W Heimoksi. Tän Tube-kanavan mä perustin yleisön pyynnöstä ja tänne mun on tarkoitus nyt laittaa vähän eksklusiivisempaa ja vähän pidempää kontenttia, mitä tonne TikTokkiin ei pysty laittamaan. Eli jos sinua kiinnostaa, niin pistä ihmeessä tili tilaukseen. Käy myös seuraa mua TikTokissa, jos et vielä sitä jo tee. Ja Instagramissa mä löydyn kans mun omalla nimellä. Mut nyt ensimmäisen videon aiheeseen. Mä lanseerasin tossa muutama viikko sitten semmosen urheiluhaasteen, että mä tässä loppuvuoden aikana kokeilen kaikkia uusia lajeja. Ja sieltä yleisön pyynnöstä mä lähdin kokeilemaan jalkapalloa. Mä otin yhteyttä yhteen ammattilaisjalkapalloilijan kanssa, joka lähti vetämään mulle erilaisia treenejä ja haasteita. Lähdetään kattoon. Hyvää päivää. Olla painalla vielä. En mä löytänyt mun muuta paikkaa. Käydään nopea tossa. Käydään kopille. Keskis. En mä kehtaa tällä vihollisseuran takilla täällä olla. No, ei se nyt ole ihan niin just. Vaikka eri sarjassa pelaattekin. Niin sanotaan, että Lahti ja Hifki-fanit on vähän vielä. Ei. Mulla ei ikinä ollut nappikstialla. Mitä voi olla? Ei edes pienää. En mä koskaan omistanut. Eikä mulla ole koskaan ollut silleen tarvetta. Mä oon pelannut jalkapalloa koululiikkatunneilla. Pitää ensin ottaa nämä pöksit pois. Okei, mut haastettiin kokeilemaan jalkapalloa. Ja mä tulin tänne, mistä Kuningas Litmasella kaikki lähti liikkeelle, eli Lahden kisapuistoon. Ja mua lähti opettamaan mun kaikkiaikojen lempipelaaja, eli FC Lahden Lassi Järvenpää. Moikka. Eli Lassi näyttää nyt vähän, että miten tätä lajia pelataan. Mulla on itellä jalkapallotaustaa sen verran koulun liikuntatunneilta, että mulla ei ole koskaan ollut nappiksi jalassa eikä ole nyttekään. Lähdetään tekemään. Bueno. Sitten kokeillaan pompotella palloa rangaistusalueen läpi. Ja, toi on paljon vaikeampi kuin vaikka pomputella paikallaan, tiiäks? Niin. No on. Tällähän nyt se on helppo pitää. Sillä mut sit jos sä lähdet tehdä liikkeelle, sun pitää astua samaan. Kyllä. Kyllä! Tämähän on tosi helppoa. No siis se on helppoa, jos sitä on treenannut. Pääseekö me jengiin? Mä väitän edelleen, että se on noin kengät. Ah, Oot luovuttanut nappiksien kanssa, niin vasiksella on aina vaikeampi. Kokeillaan uudestaan. Joo. Ei. Ei. No nyt se lähtee. Noniin. Yes. Mitä sitten? Kyllä meidän pitää saada sulle paremmin pomputtua. Pitääkö? Pitää. Okei. Aloita paikalla.
En mä osais paikata apua. Osaatte, tulee tästä hyvin. Kyllä. Kyllä. No, pallon vika. Tää on varmaan suikea pallo. Hyvä, nyt se löysää. Kyllä, ja jatkuu. Ja maali. Se oli jo hyvä. Se oli hyvä, oikeesti se oli hyvä. Sitten otetaan korkeat ja pitkiä palloja haltuun. Ekal touchilla täydellinen. Tiukas pallo. Anteeksi, mä nauroin. Mä käyn hakee. Täältä pieni välikommentti, että tää oli se, missä Veskun piti olla tosi hyvä. Ui! Oi. Vähän spessu. Se oli oikeastaan hieno. Seuraava homman nimi on sama juttu, mutta toiselta puolelta. Otetaan semmonen twisti, että mun pitää saada se pallo pysähtyä metrisäteellä itsestäni. Ai! Metripä! Tää on helppo pewi. Mä sanoin vaan ihan hyvä ekoista. Tuolla on kyllä yksi välikommentti sit siitä sun yhdestä suorituksesta. Puhutaan sit myöhemmin. Syöttöjuttu. Syöttöjuttu. Otein. Mikä syöttö? Otein. Otein. Okei. En mä tiedä. Joku syöttöjuttu. Otetaanko sille pikkupassi ja sit perutetaan? Eikö se ole ihan hyvä trimmi? Onko? Aloitetaan. Aloitetaan alkulämpö. Nimenomaan. Toisille. Toisille. Kaveri syöttö. Eikös tule? Toi ei. Asuri. Ja lähemmä. Miten keskitytään? Miten? No se on hyvä kysymys. Sen kun tietäisi itekin. Sillä on vähän kun se podcasti valmiiksi, mutta sillä on... Noin. Vähän vähemmän kärsää. Nyt me yritetään tehdä maaleja sillä lailla, että Vesa keskittää mulle. Ja mä yritän osua tuohon isoon häkkeliin, mikä tossa. Kyllä! Ja kamera vielä. Rento noustaa. Vamos! Gooli. Ei mä tee ikinä maaleja, tää tuntuu jopa mulle hyvä. Tää oli oikeastaan aika mielenkiintoinen, se oli jostain nolla. Se oli ihan, se oli maailmanluokan viimeistely. Ihan hyvä syötä. Niin oli siis. Niin kuin ne sanoo, että ei se oo huono sieltä, jos sillä on loistavalla pelaajalla. Loistava ja saksarille! Ei 14! Ei! Se oli 2 päässä mun all time rekordista. Toi näytti jopa hyvältä.
Tai tiedätkö, mutta sun pitäis pomputella ehkä enemmän just noille. Tiedätkö, että sä menet reisin. Tällä, että vois auttaa. Saat hyvä niin. Löytyy se. Mikä mä voisin antaa vinkki? Kato. Pysy! Lippaari, kato, tuli eteen. Mä en nähnyt mihin se meni. Mä mietin, että mitenköhän... Mä haluan saada nyt se ennätys. Niin, et siis kyllä tässä nyt voi... Voi vielä huomenna. Niin, mut ei ehkä, mutta vähän se hapoin. Muistaaks mä oikein, että sun lempipelaaja on Philipp Lahm? Kyllä, edelleen. Edelleen. Koska hän ei tee virheitä. Niin, osittain sen takia myös mun mielestä todella fiksu pelaaja. Ei ehkä semmonen maailman näyttävin, mutta... Tai sanotaan näin, että huomaamaton kentällä, mutta sit jos sitä ei oo, niin se huomaa. Niin just. Ja tää oli sitä aikaa, kun ottelu voitiin pelaa 90 minuuttia ja aina Saksa voittaa. Niin, se oli oikeastaan sitä aikaa. Niin. Sen takia se alkoi se rakkaus Saksa-Bayern. Se oli huikea. Kyllä. Onko sulla kotimaisesta jalkapallosta ketään semmoista esikuvaa? No ei nyt oikeastaan, totta kai nyt ehkä Litmanen semmonen isoin niinku suomalaisista. Mut ehkä kun ite on pelannut tässä liigassa, niin en mä nyt halua ainakaan ketään vastustaa sen. No. Mä just tänään sain kuunneltua Jari Litmasen Oma elämän kerran loppuun. Siksi on hieno olla täällä tänään Lahden kisapuistossa. Teemu ja Jari, joka poja sankaan, kaikki kentät aamutasi. Kyllä sä tiedät. 10 ja 2. No niin just. Kyllä mä itse asiassa sillai, nykyään jos uusista peleistä pitää sanoa, niin se menee vähän samaan kategoriaan kuin Philipp Lahm. Koska nykyään on Joshua Kimmich, joka siis pelaa samaa roolia samassa joukkueessa samasta maasta. Ei sinänsä preferenssit muuttunut. Sä oot pelannut aika monessa jengissä täällä ainakin kotimaassa. Joo. Mulla on nyt mitä mulla on? HJK, Rovaniemi, Inter, Maarianhamina, Lahti. Ja urassa aloitit Puotinkylän Valtissa. Kyllä, edelleen ylpeä raitapaita. Keltaviher raitapaita. Mäkin oon siellä kotikentällä käynyt pelailemassa jääkiekkoa. Niin Puotila ulkojäällä. Niin. Niin, mistä mä aina valitettiin, kun ei saanut kenttävuoroa, kun se oli jäädytetty se koko jalkapallokenttä. Kyllä. Nykyään se on lämmitetty. Se on vielä tekonurmi. Niin. Silloin siihen aikaan vielä kun mä olin, niin me tehtiin niitä hiekkakakkuja siellä. Aina kun tuli tylsää treenejä. Ja sit vedettiin semmonen iso tällainen kakku. Laitettiin pallo siihen päälle, että se on helpompi kohotettua kun veti. Se oli lifehack. Eli munkin pitäisi nyt periaatteessa vaan mä tehdä veikkaan, tämmönen... tarpeeksi saadaan tätä rouhet tästä kerättyä. Niin. Saisin pallon kohomaan. Sitten otetaan perinteinen crossbar challenge, eli ylärima-haaste. Totta. Okei, näytä tässä malli, miten se tehdään. Okay. Tähtää ylärimaa ja sit oski siihen. Ei se näytä vaikealta. Se oli ihan hyvä. Ehkä mä näytän mallin. Ai ku oli hyvä! Ihan hävytä viimeistä. Ei, antaa. Parempi voitti. Onks tää nyt vapari? Tää on vapari. Vapaa potku. Miksi me lopetettiin se crossbar? Sun kehityskaari on ollut valtava. Siis sun pomputtelu näyttää 10 kertaa paremmin. Tiedätkö, tässä on vaan touchin puutteesta. Niin, se on varmaan. Jos mä olisin tunnin vetämässä teidän treenejä, niin mä olisin ihan veikkaus. Tää on ihan hauska laji. Siis, joo. Hauskaa silloin kun menee hyvin. Kyllä mä voisin tätä harrastaa. Siis sehän oli ihan uskomaton. Mä en tiedä miten sä sait tommosen laukauksen aikaan. Mä pistän sen ekan crossbar vedon. Mä pistän sen vaparivedon. Joo, pistät totta kai. Ehdottomasti. Siis Ja sit sen mikä osuu ylärimaan, niin se menee crossbar.
tämmönen power shot. On mulla vielä vähän tekemistä, että mä saan tollain voimaa tohon palloon. Sitten mä otan vielä yhden tonne. Mä haluan hyvä. Ihan tonne vasempaan ylänurkkaan semmonen. Mikä ekakin on? Okei. Ei se nyt ylänurkka, mutta ihan hyvä. Laitetaan se oikealle puolelle, jos sä vedät aina vasemmalle. No joo. Sun on pakko saada toi pumpsuttelu-ennätys rikki. Täältä ei lähetä ennen kuin mä oon saanut. Few moments later. Joo. No mä käyn nopea suihkus koton, niin mä tuon läppää. Yes! Vuotiaan Vesan ennätysrikki. Ei siinä kauaa mennyt. Ei siinä mennyt kuin 17 vuotta. Saitko nauhalle? Sain. Parempi olisi olla nimittäin. No, 1,5 tuntia pomputtelua ja sit kun se kerrankin osui. Niin... on se nauhalla, joo. Loppuun otetaan rehti 1 vs 1, eli pilkkuskaba. One, zero. Hei! Katot. Ai joku tuli kesken. Mä olin taas mukana. Mut kun ei uskalla lähteä, kun ei ollut hanskoja. Ja niin se on muuten totta. Eikö sä pelityyliltä semmonen, että sä ainakin pelaat isolla sydämellä? No, mitä se nyt ottaa? Pientä inside-läppää. No joo, kyllä. Sä oot semmonen kova rouhia, eikö sä menet kovaa tilanteisiin? No en mä nyt tiedä. Enemmän... Okei, no en mä nyt tiedä sanoa, en mä nyt kyllä sanoisi rouhia, mutta... Ehkä sanotaan semmonen tietty aggressiivisuus liittyy siihen pelaamiseen. Niin. Mutta ehkä enemmän tällä hetkellä se on ollut kyllä puheenmuodossa, joka ei ole välttämättä niin positiivinen, mutta silti. Läppää lentää. Niin, ja kaikkea muutakin. Provosointia. Niin, ja välillä tulee sanotuksi vähän sitä sun mutta yleensä pelien jälkeen sit vaan kätellään ja sanotaan, että niin vaan oli. Niin. Heiluuks kortti koskaan? No kyllä se aika usein tulee. Tai no en mä nyt sanois usein. Viime aikoina nyt ei ole hirveästi tullut pelautua loukkaantumisen takia, mutta siis sanotaan, että viime kaudella niin en mä sano ehkä kuin 4. Ei nyt mikään rääläsuu, mutta ei nyt mikään ihan puhtain kulminen. Miten tämä kysymys sulle? Mitä sä opit? Onko nyt jalkapallo lähellä sun sydäntä tämän reenikerran jälkeen? Tää oli oikeesti aika hauskaa. Mm. Kyllä mä voisin tätä harrastaa ihan kerran viikkoon. Jopa. Niin. Jos mä kävisin 3 kertaa viikkoon, niin mä löytäisin itteni vielä jostain divarista, koska siis jos mietitään millä tasolla mä olin kun mä tulin tänne, eihän mulla pysynyt pallo ollenkaan. Mä sain pomputteluennätyksenkin uusiksi. Se on totta. Ja sit noin mun vaparivedot, ai jessus mitä laakee. Aivan siis uskomaton. Se on totta. Eli periaatteessa sulla on kaikki niinku ammattilaisuran edellytykset löytyy. Niin. Mut treenin puute on vaan se niinku mikä. No en mä nyt tiedä. Niin, jos se olisi vaan motii. Niin, just se. Ei tässä ole mikään muu edessä kuin oma pää. Mm. Se kun vaan päättäisi lähteä harrastelemaan. No nykyään oikeesti löytyy kaikkia porukoita. Niin, joo. Kyllä sieltä meidänkin kotikaupungista ihan varmasti löytyisi joku fuulaakin. Sitäpä juuri. Kyllä. Hei, tää oli kiva. Kiitokset. Kiitos teille. Kiitos, että sain olla. Kiitos, että sain tulla.